sosiaalioikeudessa tutkitaan sosiaaliturvaa oikeudellisena ilmiönä, niitä tekijöitä, jotka on monesti keskeisiä meidän hyvinvointiyhteiskunnalle, sellaisia kuin eläkkeet, työttömyysturva, sairausvakuutus tai palvelupuolella kunnalliset sosiaali- ja terveyspalvelut, millä edellytyksillä niitä voi saada, mitä yleisiä ja erityisiä näkökohtia täytyy ottaa huomioon ja mikä on ylipäänsä tämän rakenteen merkitys ja vaikutus oikeudellisesti. Toimeentuloturvassa on monia mielenkiintoisia ongelmia esimerkiksi perus- ja ihmisoikeuksien suhteen. Ja myös Euroopan unioni toimii ehkä eniten sillä alueella. Siellä on eniten ehkä tällaista kehitystä. Toisaalta sitten taas jos ajatellaan sitä, että missä ehkä eniten tapahtuu, niin se on hyvin äkkiä tämä palvelupuoli, jossa esimerkiksi tällaiset taloudelliset tilanteet kuin tällä hetkellä niin johtavat siihen, että pohditaan sen ydinalueita ja sen merkitystä esimerkiksi ihmisten elämälle ja sitä kautta perusoikeuksiin. Että viime aikoina olen erityisesti ollut kiinnostunut avuttomien ihmisten asemasta, sellaisten ihmisten asemasta, jotka eivät osaa oikein itse hoitaa asioitaan. Ja sosiaaliturvan tarkoitus on monesti juuri auttaa näitä ihmisiä. Ja tämä oikeudellinen diskurssi on mielenkiintoinen.